Käännätte oikeaan reunaan, kova kaasu, molemmilla jarrulla jarrutus ja sitten alas ja taas mennään. Tampereen Motocross ry on jo 16 vuoden ajan tarjonnut monipuolista harjoitus- ja kilpailutoimintaa jäsenilleen ympäri vuoden. TAMMC:n valmentajina toimii lajin huippukuljettajia. TAMMC:ssä panostetaan junioritoimintaan. Tampereen Motocross on järjestänyt lukuisia SM-tason motocross-osakilpailuja sekä kaudella 2012 Supercrossin päätösosakilpailut sisähallissa. Kerhon kasvattaja ajaa monissa eri moottoripyörälajeissa, kuten motocrossissa, endurossa ja road racingissä. Tule sinäkin osaksi Tampereen Motocross ry:n toimintaa.